Mä toimin OP Tampereessa asiakasvastaavana meidän vastuutettujen yritysasiakkaiden tiimissä. Käytännössä mulla siis on oma asiakassalkku, johon kuuluu noin 150 yritystä ja vastaan niiden pankkiasioista laaja-alaisesti yhdessä mun asiakkuustiimin kanssa. Mä tulin OP Tampereeseen töihin 12 vuotta sitten ja mun pankkiura on mennyt hyvin semmoisen perinteisen polun mukaisesti. Eli olen aloittanut ihan kassapalveluista, siirtynyt sieltä sitten henkilöasiakkaiden päivittäispalveluiden pariin. Ja sitten mua alkoi kiinnostaa yrityspankin puoli ihan hirmuisen paljon. Ja tämä tehtävä, kun tuli hakuun, niin mä en alkuun edes uskaltanut tätä hakea, koska mä ajattelin, että pitää jotenkin edetä yrityspankissakin tiettyjen portaiden kautta. Sitten mä juttelin mun entisen esihenkilön kanssa asiasta ja hän kehotti hakemaan paikkaa, koska ihmisiähän näihin tehtäviin haetaan eikä mitään koneita tai robotteja. Ja ihan omaksi yllätyksekseni sitten tämän paikan myöskin sai. Mun työssä on parasta se, että mä pääsen tutustumaan tosi monenlaisiin yrityksiin eri toimialoilta. On ollut ihan etuoikeutettua olla mukana avustamassa esimerkiksi kansainvälistymisen suhteen tai yrityksen kasvuhaaveissa. Mä oon viihtynyt OP Tampereessa tosi hyvin ja mä tykkään OP Tampereesta työnantajana sen takia, että meillä on ihan mielettömän hyvät etenemismahdollisuudet, sen lisäksi tosi hyvät henkilöstöedut. Mä koen, että OP Tampereessa halu oppia ja kehittyä on avannut ovia ja mahdollistanut urapolun just sen näköiseksi, kun se mulle on muodostunut.